No niin, nyt on hermot lopullisesti riekaleina. Mikä vempele se tuo on? Tää on, katsopas, semmonen ruoanmaistikone. Katsopas tänne laatikkoon, pannaan ruokaa näin. Ja sitten tämä kone sanoo ääneen, että onko ruoka semmoista hyvää ja syömäkelpoista. Jos ruoassa on kaikkia semmosia sontiaisia, niin minähän en voi syödä sitä ollenkaan. Tai en ainakaan paljon. Tai en ainakaan mielelläni syö paljon. Tai sitten täytyy saada paljon alennusta. Tai riippuu tilanteesta. Oikein maukas. Jaha. Liian pieni lihapullaksi. No niin, siinä sitä oltiin. Mä oon aina sanonut, että nää sun lihapullas on aivan liian pieniä. Tykkääköhän hän läskistä? Well, well, röy, herkullista, röy, röy. Kiitos, silloin sama maku kuin meikäläisen. Kattopa, tää kone on hyvin tärkeä. Jos joskus on niin väsynyt, just jaksaa syödä, mutta ei jaksa ollenkaan maistella, niin tää kone maistelee mun puolestani. Silloin ei tunkettua suuhun mitä tahansa mössöä. Jaha. Tämä, että mä sain tän laskuun. Ja puolella hintaa. Paljonko se on se puoli hintaa? No jaa, sitä en tullut kysyneeksi.